Arvoisat kutsuvieraat, hyvät kesän 2014 taiteilijat, rakkaat ystävät. Taide palasi pienen tauon jälkeen Pyhäniemen kartanoon puoli vuosikymmentä sitten. Puoli vuosikymmentä, 5 vuotta on vakiinnuttanut Pyhäniemen asemaa. Toisaalta 5 vuotta äärimmäisen lyhyt aika kartanon monisatavuotisessa historiassa. Kartanon rooli ei voi väheksyä erityisesti kulttuurin saralla. Puhutaan musiikista, kuvataiteesta, seurustelusta, keskustelusta, ideoista, ajatuksista, politiikasta, vitseistä, kaskuista, myös juhlista. Jos me ajatellaan kartanon merkitystä tämän päivän Suomessa, niin se ainutlaatuinen miljöö, minkä vaan monisatavuotinen historia voi tuoda mukanaan, niin se usein pysäyttää ja hiljentää. Pidemmittä puheitta vielä kerran tervetuloa Pyhäniemeen ja nyt kuunneltas vähän musiikkia. Kiitos. Haluan lämpimästi kiittää kaikkia teitä kuvataiteilijat, jotka olette tehneet tämän kuvataidenäyttelyn mahdolliseksi. Ja oikeastaan sen pidemmittä puhetta, niin tulen vaan teille peltamaan ruusun. Toivon todellakin, että yleisö voi sitten rohkeasti jututtaa taiteilijoita ja kuulla enemmän vähän insightia teoksista ja niiden syystä.